Morjesta, se olisi Apassilan asiaa. Vuonna 2008 valmistui semmonen elokuva kuin The Shepherd, Border Patrol. Mulla on tää Suomi-DVD tässä. Kyseisen leffan ohjaa semmonen mies kuin Isaac Florentine. Onko se nyt Isaac Florentine sitten ihan niinku oikeesti ääntäneenä. Kyseinen jatkaa ohjannut semmoisen leffan kuin Savate, jota tähdittää semmonen mies kuin Olivier Grunier. Ei mitään, mennään sitten leffan juonen kimppuun. Van Damme esittää sellaista Jack Robidoo-nimistä tyyppiä, joka saapuu New Mexicoon, semmoisen pikkukylään, rajavartiomieheksi tai poliisiksi. Ja hän on aikaisemmin toiminut tutkijana muun muassa New Orleansissa. Syyt, miksi hän tulee sinne, on henkilökohtaiset. No, siellä samalla sitten rajan toisella puolella toimii semmonen... No, siellä kartellit tietenkin pauhaa menemään, ja kartellilla tekee semmonen porukka hommia, kun mitkä koostuu sellaista entisistä jenkkiläistä huippusotilaista. He käyttää oman niin sanotusti voimansa, ja he osaa sotia ja he osaa sitten myöskin salakuljettaa huumeita. Heillä on semmoinen erikoinen taktiikka, että he pistää helvetisti jengiä menemään rajan yli, ja yhdestä siinä porukassa on semmoiset liivit, missä on pommi. Ja sitten kun se huomio kerääntyy sinne niihin liiveihin ja pommeihin, niin sinä aikana hän lappaa sieltä sun täältä vaikka kuinka paljon jengiä huumeiden kanssa rajan toiselle puolelle. No, he sitten keksii vielä yhden sellaisen toisenkin taktiikan, missä he rakentaa sellaista superpussia. Van Damme oli perus itsensä. Tää on aika perus elokuva. Tää on semmonen elokuva, että näitä elokuvia on tehty ihan oikeesti vittu miljoonittain taas kerran. Koitapa sieltä sitten kaivaa just tämä. Elokuvassa on hienoja toimintakohtauksia. Esimerkiksi alun paaritappelukohtaus oli tosi hieno. Ja tietysti myöskin täällä yhtä pahista näyttelee semmonen mies kuin Scott Atkins, joka on todella taitava kunnon ninja. Niin hänen ja Van Damme välinen tappelu oli hieno kanssa. Siinä mun mielestä musiikikin oli hyvä, siinä etenkin alkupuoliskolla se raikas, tosi kiva blues. Pidän bluesista. Tuli vähän mieleen jopa Hard Target, mutta onhan nää nyt ihan eri maailmasta. Ja no ei siinä. Kuten sanoin, Van Damme oli perushyvä. Tää oli semmonen ihan oikeesti tästä leffasta. Tätä voisi vähän haukkuakin. No sanotaan näin, että tässä puuttuu taas se karismaattinen pääpahis. Se olisi ollut ihan korjattavissa meidän jenkkilasta. Löytyi ihan varmasti helvetin hyviä pääpahiksia ja olisi voinut sellaisen tähän ottaa. Mä en meinaan tiennyt, kuka tämä jätkä jos oli. Hyvin hän ei näytellyt. No, väkivalta. Väkivalta oli graafista. Tässä oli siistejä ammuskeluja. Tässä oli valtaosa toiminta oli jo aseitten ympärillä. Sitten pari sellaista ihan nyrkkitappeluakin oli. Suosittelen lähinnä Van Damme-faneille. Mutta tää on semmonen leffa, että näitä on tehty vittu tuhansittain. Koita sieltä nyt tää sitten kaivaa. Joten tähtiä tälle tulee 2,5 kappaletta. Jossain kohtaa oltiin siinä kolmessa. Mutta kun vittu... Tästä puuttuu taas jotain. Tää on vähän hengetön. Ja myöskin näkyy se, että budjetti on ollut pieni. Vuonna 2009 valmistunut Universal Soldier Regeneration. Mulla on tämmönen Suomi Blu-ray tässä. Kyseisen leffan hän ohjas John Hyams. Kyllä. Hän on Peter Hyamsin poika. Ja Peter Hyams muun muassa tukee poikaansa tässä elokuvassa sillä tavalla, että hän on Peter Hyams on kuvannut tämän elokuvan. Ja
John Hyams on itsekin aikaisemmin ohjannut muun muassa dokkareita. Ja sitä mä teille suosittelenkin. Semmoista dokkaria kuin Smashing Machine. Ottakaa dokkari haltuun. Kyseessä on todella helvetin rankka doping-tarina. Kyseisestä dokkarista on tekeillä elokuva, jota tulee tähdittämään The Rock. Kyseinen dokkari kertoo semmoisesta herrasta kuin Mark Kerr, jonka lempinimi oli Smashing Machine. Terroristit ovat kaapanneet presidentti Musajevin lapset ja heidän päämaja on entisessä ydinvoimalassa Tšernobylissä. He tekevät sieltä sitten vaatimuksia, että 227 poliittista panttivankia tai vankia pitäisi vapauttaa. Ja tämä kaikki projekti on onnistunut sillä, että heillä on hommissa semmoinen mies kuin Dr. Golin, joka oli aikanaan myöskin Unisolilla hommissa, mutta vaihtanut puolia. Ja hän on vienyt sen projektin niin pitkälle ja sairaaksi, että nyt nämä unisolit alkaa olemaan niin vahvoja, että yksi unisoli pystyy pistämään pataljoonallisen normiunisoleja ihan noin vaan kylmäksi. Ja niinhän tässäkin käy. Sitä superunisolia eli UNGtä esittää semmoinen mies kuin Andrei Pitbull Arlovski. No, Luke hän esittää sitten semmoista vanhempaa mallia Unisolista ja hän on vähän sellaisessa pääpuhdistushommissa. Hän puhdistaa omia, hän on rauhoittumassa Sveitsissä. Ja hänet sitten käydään sieltä hakemassa ja pumpataan samoja aineita täyteen kuin tämä Super Unisol. Ja lähetetään sitten sinne Tšernobyliin hakemaan niitä muksuja pois. Puhutaan itse elokuvasta. No, tämä on ihan siis, mä väitän, että tämä on väkivaltaisin Van Damme, verisin Van Damme ja ehdottomasti graafisin Van Damme. Meinaan tässä vittu päitä räjähtelee, verta meinaan ihan joka tapossa. Toiminta on oikeasti tosi hyvää. Siis se oli todella todella hienosti tehtyä toimintaa. Se Andrei Pitbull Arlovskin esittämä UNG. Ja se on todella todella hienoja temppuja tekee tässä. Kuka Andrei Arlovski on? Andrei Arlovski on entinen UFC-raskaan sarjan maailmanmestari. Näihin ajankohtiin Van Damme teki paljonkin yhteistyötä vapautteluorganisaatio UFC:n kanssa, muun muassa silleen, että UFC:n ottelijoita otettiin rosterista. Van Dammen elokuviin näyttelee yleensä aina roistoa. Mutta tässä hän näyttelee myöskin toinen UFC-ottelu nimeltä Mike Pyle. Ja hänellä on iso rooli tässä. Että hän on hyvisten puolella, hän puhuu paljon ja mun mielestä selviytyy hyvin. Millainen Van Damme oli? No Van Damme oli taas Van Damme. Että hän ei siinä mikään ihmeellinen ollut, mutta omasta mielestäni tässä näyttelee pääosaa. Helvetin väkivaltaiset kohtaukset ja saatanaveriset. Ja tässä muuten kuolee sitten varmaan jengiä kanssa tyyliin eniten Van Dammen elokuvassa. No tässä hän näyttelee myöskin Dolph Lundgren. Hänellä on aika pieni osa. Hän oli kuvauksissa ollut ainoastaan 2 päivää. Hänellä on pieni osa tässä, mutta senkin merkittävin. Saatte itse katsoa. Mä lupasin, että mä spoilaan. Hän on tässä tosi hyvä. Ketäs muita tässä oli? No, nämä kolme herraa tätä leffaa kannattavat. Eli Van Damme näyttää sitä Lukki, Arlovski, UNGtä ja sitten Dolphi, mutta Dolphi on niin pienessä osassa, niin tää on enemmänkin Van Dammen ja Arlovskin varassa. Arlovski on kyllä todella todella uhkaava mies. Se on, vittu, se on lähemmäksi 2-metrinen ukko ja se osaa meinaan juttuja. Se on todella todella taitava ja se oli ihan saatana hauska, kun ne unisolit meni sinne tehtaalle ja se kävi yksitellen niitä poimimassa pois sieltä. Hienosti tehtyä väkivaltaa. Jokainen tappo oli vitun graafinen. Siltä tuli semmonen puukko tästä ulos ja se tykkäs lykkiä niitä joka paikka. Mä lyön tähtiä tälle
3,5 kappaletta. Oli kyllä taas, olisin halunnut antaa enemmän, mutta kun tää oli taas niin halvan näköinen. Tää alkaa nyt pikkasen syömään tää touhu, että Van Damme tekee tuolla Itä-Euroopassa, näissä entisissä slaavimaissa tekee näitä elokuvia. Nämä kaikki saatana vähän samannäköisiä. Tää alkaa olemaan jo pikkasen ongelma, mutta tästä leffasta vielä selvittiin kunnialla ja mä harkitsin nelosta, mutta 3,5 saa riittää. Vuonna 2011 valmistui semmonen elokuva kuin Assassination Games, jonka ohjasi semmonen mies kuin Ernie Barbarash, joka on ohjannut aikaisemmin semmoisen elokuvan kuin Cubet Zero. All right, käydään sitten leffa juonen kimppuun. Ronald Flint, jota esittää Scott Adkins, on entinen palkkamurhaaja, joka on jäänyt niin sanotusti pois hommista sen takia, että pääsisi hoitamaan omaa vaimonsa, joka on halvaantunut. Halvaantunut ja semmoisen huumekartellipomon kuin Polon toimesta. Hän hautoo sille kostoa ja odottaa tilaisuutta siihen, että hän pääsee Poloon käsiksi. Poloon vankilassa. No, tulee uutinen, että Polo on pääsemässä pois linnasta. Ja Scott Adkinsin esittämälle Ronald Flintille sitten tarjotaan, että kuule, tämmönen juttu on tulossa, että hän on pääsemässä vapaaksi, haluatko käydä hoitaa hänet päiviltä ja saat sitä vielä rahaa. No, siellä on sitten toinenkin porukka, joka haluaa päästä tästä Polosta eroon. Ja he palkkaa myöskin semmoisen palkkamurhaajan kuin Vincent Brazil, jota esittää sitten Van Damme. Ja tämä Vincent Brazil on vähän semmoinen itsekeskeinen munapää, juoksee vaan rahan perässä, tekee käytännössä mitä tahansa, jos vaan saa tarpeeksi pätäkkää. No, niillähän käy sitten niin kusiset, että ne yhtä aikaa sitten iskee tämän Polon kimppuun. Ja Polon veljään sitten kuolee siinä. Ja siinä sitten sekoittuu saatana kaikki. Interpolista muihin rikollisjärjestöihin. Ja toi Van Dammen esittämä Vincentti ja sitten Scott Adkinsin esittämä Ronald laittaa voimansa yhteen, että saa sitten kukistettua tämän paskajengin. Mun puolesta turhaa juontaa jatkaa. Sori kun vähän pätki, mutta mä yritän saada tämän ihan aidosti kerralla purkkiin, koska mä just vähän aikaa sitten tämän katoin noin pari tuntia sitten. Vähän tässä sulattelin ennen kuin aloin puhumaan. No puhutaan nyt itse elokuvasta. Elokuva oli taas ihan ok. Tässä oli ihan oikeasti tosi hyviä tappelukohtauksia, tässä oli hyviä toimintakohtauksia, tässä oli tosi graafista väkivaltaa, tässä oli ihan saatanan siisti puukkotappelukohtaus, mä tykkäsin siitä. Perkeleen. Nyt tää alkaa näkyä, että kun tehdään tuossa Itä-Euroopassa, tehdään hommia, nämä leffat on vittu kaikki samannäköisiä. Nyt se alkaa syömään meikäläiseltä sitä henkeä. Joten elokuvista väkisin tippuu se yksi tähti ihan vaan sen takia, että vittu kun tää on menty kuvaamaan siellä. Nämä on oikeasti kaikki kuin samasta puusta veistettyjä ulkoisesti ja teknisestikin. En mä sano, että nämä on teknisesti tehty huonosti tai mitään, vaan ongelmaksi tulee se, että kun aletaan budjetista karsimaan, niin silloin nämä pahikset on, nämä otetaan paikallisilta tähtösiltä sitten nämä pahisroolit ja sitten se on sen mukaista sitten. Kyllähän Euroopasta löytyy helvetin karismaattisia näyttelijöitä, muun muassa Mads Mikkelsen, mutta mä luulen, että Mads Mikkelsen ei halua olla Van Dammen elokuvien kanssa missään tekemisessä. Mitäs muuta tulee mieleen? No, kuten mä sanoin, tässä oli graafisia kohtauksia, tässä oli paljon ammuskeluja.
tässä oli hyviä tappeluitakin, että tässä saatiin vähän Van Dammen tossuakin nousemaan, mutta lähinnä niitä tappeluita esittää sitten kuitenkin Scott Adkins. Hän on tommonen, sekoittelee Park Auria tommosen kunnon kamppailulain, niin se on näyttävää, hän on todella helvetin taitava. Scott Atkinsin ongelma nyt on vaan semmoinen, että hänestä puuttuu sellainen eräänlainen rujous. Tähtiä tulee 2,5 kappaletta. Alkuun jopa harkitsin paljon enemmänkin, mutta kuten mä sanoin, toi Itä-Euroopassa kuvaaminen alkaa pikkuhiljaa vituttamaan. Vuonna 2012 valmistunut Dragon Eyes. Kyllä, mulla on tää Nordic DVD tässä. Kyseisen leffan hän on ohjannut John Hyams, kyllä. Sama mies, joka ohjasi Universal Soldier Regeneration. Sama mies, eli Peter Hyamsin poika. No käydään sitten juonen kimppuun. Saint Jude-nimisessä kaupungissa asiat on oikeasti tosi pahasti pituillaan. Siellä käydään ihan avointa huumekauppaa. Siellä on poliisit kaikki käytännössä mukana siinä, joten se on vähän sellainen vapaa-alue, että siellä ei ole minkäännäköisiä lakeja. Ja sinne saapuu sitten semmoinen herra kuin Hong, joka on entinen vankilakundi. Saapuu sinne ja alkaa sitten puhdistelemaan katuja. Ensinnäkin Van Dammella on tässä tosi pieni osa. Hän oli ainoastaan 3 päivää kuvauksissa. Hän näyttelee semmoista vankilakundia nimeltä Tiano, joka sitten alkaa tätä Hongia reenaamaan siellä vankilassa. Sitä varten sitten, että hän pärjää tuolla vapaassa elämässä. Ja sitä Hongia hän esittää semmoinen mies kuin Kang Lee. Käykääpäs googlettamasta tai kirjoittakaa vaikka YouTubeen Kang Lee Highlights. Kyseessä hän on vapaaottelu kautta kamppailulajien legenda. Hän on muun muassa otellut UFC:ssäkin muutaman ottelun. Hänen ehkä se kuuluisin voitto UFC:ssä on Rich Franklinin tyrmäys, joka oli entinen keskisarjan maailmanmestari. Kang Lee on todella taitava tässä. Hyvä näyttelijä hän ei ole missään nimessä, mutta mä luulen, että hän on näiden potkujuttujen takia tähän otettu. Hän meinaan osaa kenkiä ja tehdä kaikkea helvetin siistiä juttua. Hän on itse asiassa paljonkin jo. Hän on pienissä sivuosissa ollut aina jossain leffassa. En nyt osaa äkkisilteen sanoa tähän hätään. Mitäs muuta? Tässä näyttelee semmonen mies kuin Peter Weller. Kyllä, herra Robocop. Hän näyttelee Mister Viitä tässä, eli hän on se kyttäpäällikkö, joka koko projektia pyörittää siellä. Hän on todellinen mulkku, hän on ihan kunnon pahis tässä. Tykkäsin. Peter Welleria on aina kiva katsoa valkokankaalla. Tai leffassa, jos sitä ylipäätänsä näkyy. Viimeksi mä kyseisen herran taisin nähdä Sons of Anarchy-sarjassa. Mitäs muuta? No, tässä on, kuten mä taisin tuossa jossain kohtaa mainita, että näihin ajankohtiin Van Damme teki tosi paljon yhteistyötä vapaaotteluorganisaatio UFC:n kanssa. Ja tässä oli näitä UFC-näyttelijöitä pienissä sivuosissa, muun muassa Gilbert Melendez ja Dan Henderson. Käykää taas YouTubessa laittamaan highlightia kehiin, niin meinaan kyseessä on helvetin taitavia tappelijoita. Ei siinä. Me aletaan sitten antaa arvosanoja. Ja arvosanoja mä tälle lyön sitten
arvossa näin, kun tähtiä mä lyön tälle 3 kappaletta. Ja se saa riittää. Siirrytään seuraavan leffan kimppuun, joka on 2013 valmistunut Welcome to the Jungle. Tässä näin mulla on tää Nordic Blu-ray, jonka on ohjannut semmonen mies kuin Rob Meltzer. Ei sanonut mulle yhtään mitään, vaikka kävin sen, kävin vähän jopa tutkimassakin, mutta mitään merkittävää mies ei oo tehnyt. Ok. Käydään sitten juonen kimppuun. On olemassa sellainen eräänlainen mainosporukka, joka työskentelee toimistossa ja ihmiset ovat vähän niin kuin, voisiko sanoa, että tekemistä vaille. Heillä on vähän niin kuin asenneongelmia YMS. Sitten siihen hän sitten palkataan semmonen mies kuin Storm Rothschild, joka jota Jean-Claude Van Damme sitten esittää. Hän on semmonen mies, joka on niinku seikkaillut siellä sun täällä. Ja hän vie sitten tämän porukan tonne saarelle, autiolle saarelle, ja siellä niin sanotusti pitäisi alkaa elään. Ja puhalteleen yhteen hiileen, että selviää. No pikkuhiljaa hän siellä alkaa tulemaan henkiökemioiden kanssa pikkasen ongelmia, joten kyseinen porukka vähän niin kuin jakautuu kahteen leiriin. No voi jessus. Tähän on helppo sanoa, että tää on varmaan ainoa ihan oikea komedia, siis silleen niin kuin alusta loppuun asti komedia-elokuva, missä Damme on mukana. Totta kai voisi laskea vaikka jonkun Last Action Heroin cameo-roolit, niin se voisi olla kans komediaa, mutta mä oon itse sitä mieltä, että tää on se varsinainen Van Dammen oma komedia-elokuva. Ja Van Damme on tullut varmaan tässä vaiheessa sellaisen risteykseen, että hänellä alkaa olemaan sitä massia ihan oikeasti ihan tarpeeksi. Sillä on oma tuotantoyhtiö, joka tekee ihan hyvin voittoa. Ja hän on vähän semmoisessa risteyksessä, hänen täytyy vähän niin kuin alkaa päättämään, että niin kuin mitä hän itse haluaa. Ja musta tuntuu, että Van Damme lähti tähän mukaan sen takia, että hetkonen, että hitsi, kun hän ei ole vielä komediassa näytellyt, mutta lähdetään nyt mukaan. Ja kun tähän saatiin vielä jonkin verran nimimiehiä, niin Van Damme oli helppo tähän lähteä sitten. Siis elokuvasta pitää mainita, että tämä on semmoinen etenkin 2000-luvun puolesta välistä tähän päivään asti. Tämän tyylisiä komedioita on tehty ihan saatanasti. Tiedättekö se, missä on semmoista helvetin härskiä meininkiä? Semmoista näin, että kielenkäyttö on vitun rumaa ja vähän väkivaltaakin ja tällaista näin. Ja ikäraja on joku K-15. Sitten sitä on otettu kiroilua pois, niin on saatu vähän niin kuin pienemmäksi toi ikäraja. No tää leffa on just tämmönen. Tähän on saatu pääosaan semmonen mies kuin Adam Brody. Jos ette tiedä kuka hän on, hän oli muun muassa OC-sarjasta. Ei Ots, kylmä rinki, vaan OC, tää teinisarja. Niin kyllä hän oli siellä yksi pääosan esittäjistä. Hän esittää tässä pääosaa. Mun täytyy sanoa, että toi elokuva oli niinku, alkuun mä olin silleen, että jee, että nyt me nähdään komediaa, mutta noin puolen tunnin jälkeen, niin se tunnelma, se tapettiin aika nopeasti. Mulle ei tullut mitään vipoja, siis mulla oli vaan semmonen, että vittu loppuisi tää leffa nyt nopeasti. Tää oli typerämmästä typerämpiä hahmoja täynnä tää elokuva. Tässä alkaa semmoinen keskeneiset rähinät, niin siellä on semmoinen toisella puolella semmoinen jätkä, joka on niin kuin, sanotaan näin, että narsismi on niin iso, että ihmettelen, että miten helvetissä se on mahtunut yhteen ihmiseen. Ja en pitänyt elokuvasta lainkaan. Tässä oli sellaisia ihan ok-kohtauksia, tää oli ihan kivasti kuvattu ja tämmöstä näin, mutta ja tää oli semmonen kiva komedia, mutta kun mä en oo ton tyylisten komedioitten semmonen ehkä se suurin ystävä, ei mulla mitään ongelmia näitten kanssa oo, jos on hyvin kirjoitettu.
Mutta jos siinä puuttuu niin sanotusti muna, niin en mä niinku jaksa tollasista leffoista välittää. Tästä meinaa se muna puuttu. Mitäs muuta tästä pitäisi sanoa? No kuten mä sanoin, Adam Brody oli tässä. Ketäs muita tässä oli? No tässä oli tämän mainostoimiston omistaja. Oli semmonen mies kuin Dennis Haybert. Jos ei sano mitään, niin varmaan suomalaisille kaikista tunnetuin rooli hänen kauttaan tullut toi 24-sarjan ykkös- ja kakkoskausi, missä hän esitti sitten tätä mustaihosta presidenttiä. Mä en ihan kauheasti välittäisi tästä leffasta sen kummempaa puhua, joten annetaan sitten ne arvosanat. Arvosanoja tai tähtiä. Multa tulee 1,5 kappaletta, enempää ei tipu. Musta vittu toi oli, se etenkin mitä pitemmällä mentiin, niin mä toivoin, että elokuva loppuu pian. Ja eipä tosta ole jälkipolvelle mitään sanottavaa. Mä väitän, että noin viikon kuluttua mä en muista tästä leffosta yhtään mitään. Sen verran mitään sanomaton tekele oli kyseessä. Joten homma oli mun puolesta tässä. Eli 1,5 tähteä saa riittää. Se mitä sinä teet, meet YouTubeen, tilat sieltä Videospace-kanavan tai videos, tai Facebookiin, käyt peukuttamassa Videospacea siellä. Siellä on alaosio nimeltä Videosäkki, liity porukkaan. Siellä keskustellaan paljon elokuvista ja siellä on kaikki Videospacein videomateriaali. Kiitos teille ja nähdään pian. Moi!